Mikä tämä meillä on? Pihalla kasvausia. Tämä on koivun lehti. Koivun lehti. Katsoko siellä pihalla ikkuna? Katsoko kaikki ikkunaksi on koivu. Ja вот nämä lehtet, koivun lehtet, kasvataan sinkin, koska näet se ikkunas koivu, puu seisoo. Tämä on koivun lehti, panemme tänne. Mikä on tämä? Mikä tämä on? Tämä on buolulehti. Buolulehti. Aha. Katsomo, onko sinun buolulehtiä tässä judaisessa? Onko buolulehtiä? Katso. Vanja, onko sinulla mua buolan lehtiä? Osoita oma staučis, kus sinulla ollaan buolulehtet? Вот tämä ollaan buolulehtet. Nikituska, kus ollaan buolulehtet? Osoita Natashal. Buolan lehtet, kus voi olla? Nämi stopis. Вот katso, tämä on buolulehti. Nikita, вот tämä on buolulehti. Pakui, se pakui. Buolulehti pakui. No älä sen prehkä. Вот katso, вот tässä. Вот tämä on buolulehti. Tämä on buolulehti. Tämä. Vanja, osoita. Tämä on buolulehti. Pane tänne toppi. Vanja, a onko sinulla buolulehti? Osoita tässä. Kus on buolulehti? Tämä on buolulehti. A kelle on koivun lehtiä? Osoitako, kelle judaisessa on koivulehtiä? Vanja? Minä. Ei, Vanička, nenga ei mene. Вот katso tänne parempi. Katso parempi. Koivulehti ujalo. Vanička, ei, Natasha sinulla pano. A sinä katso tänne. Tässä вот puhta hismardios on koivulehti. Katso. Вот tämä mikä on? Tämä. Liisa Ula. Heinäinen. Heinäinen. Nikita, вот tämä on heinäinen. Heinäinen. Tukku. A katsoko parempi, onko se tukku? Вот tässä on tukku pies. Vai on heinu? Katsoko parempi. Ei ole tukku. Почему тут